Laittaisit mä johonkin ne. No niin, sori mihin. Se ei ole lähellä. Joo. Upsista mä lasken tosta. Vois käydä pokeksi. Varmaan niitä pitää paljon korttua tulee. Joo. Kato, tossa oli vasta hassut näköistä. Kolmella lasseen. Voitte mennä paikkaan tuolla hyville. Jos ne ei pääse parempaan joukkueeseen, niin se loppuu. Jos siellä haluat nimmarit siihen palloon, niin otetaan tunssin puolelle. Mikä sun nimi on? Täällä varmaan pysyy ihan yrittäjänä. Loppu musli. Ossana, kiitoksia. Kaikki myöhästyy vähän, sieltä joitakin on tulossa. Ja niin kuin puheenjohtaja sanoi, ei ole tärkeää, ollako ylipainoisia vai alipainoisia, vaan ollaan tasapainoisia. Ja kehittyvänä ja saanut urheilun lähtökohtia sieltä kentältä, mikä siellä on nyt vissiin vähän rämektynyt. Siellä pelattiin jääkiekkoa ja jalkapalloa ja näin poispäin. Ja siitä, mistä on jonkin verran aikaa, niin sen jälkeen ei varmaan yhtään sellaista kesää ole, etteikö täällä ole enemmän tai vähemmän liikkunut. Sen jälkeen, kun lähdin täältä niin niillä eväillä, niin sain mahdollisuuden 14 vuotta olla maajoukkueen valmentajana ja Valkeakosken Hakassa 10 vuotta liigavalmentajana. Ja voi sanoa, että olen nähnyt aika paljon, päässyt siltä paikalta näkemään näitä pelaajia. Mahdollisuus tehdä sitä kodin ja koulun lisäksi. Toivottavasti vielä 3. vuoden. Se mitä vielä haluan sanoa tässä noin niin kuin yleisesti, niin silloin kun itse olin pieni poika ja jalkapalloa halusin pelata, niin silloin ei ollut juniorijoukkueita ihan samalla tavalla kuin nyt. Ja se on hienoa Jäntevän toiminnassa, että nyt on ikäluokkia sillä tavalla, että jokainen, joka on halukas, niin uskaltaa tulla. Ei tarvitse arastella sitä, että muut on niin paljon isompia. Joo.
mihinkään riviin kanssa, kun nuo tytöt oli astunut upeasti ja kun oli onnitella noita tyttöjä valmiita. No niin, on sulla. Tässä tulee tämmöinen hieno viivi. Se tuli aika paljon, kun kuvassa oli. Montako teitä? Kiva. Pari lisää. Joka on nuori ja oikeastaan kulkenut tämmöisellä nimikkeellä kuin futiskerho, joka tarkoittaa, että siinä on hyvin monen kokosta ja monen ikäistä. Ja se mikä ilo meillä tietysti aina on, että kun on poikajoukkueita, niin yleensä me aina saadaan sinne 1 tai 2 tyttöjäkin vielä. Ja nyt tässäkin ryhmässä meillä on myöskin niinku tyttöjä mukana. Et lähinnä leikin kautta menty, mutta loppukautta kohti sitten vähän niinku siihen peliin enempi sitten keskityttiin. Ja jos sanoo tämmöistä hyvää, mitä tapahtui Mäntyharjulla kesällä, niin saatiin tälle ikäryhmälle ne oikein kokoiset maalit, jotka ne pienet maalit. Ja heti niin kun, siinä oli tämmöinen hyvä piristysruiske niin sille maalin teollekin, että se ei ole liian helppoa niin isoa. Mainitan nimeltä jokaisen, joka on osallistunut tänä vuonna. Ehkä ihan kaikki tässä ei ole. Täällä on ollut Toivo Vartiainen, Tiitus Tanskanen, Lassi Lyytikäinen, Lauri Tuovinen, Aaro Joki, Elias Partonen, Akusti Vorssell, Mikael Laasonen, Valtteri Partanen, Leivi Suojala, Samuli Leppä, Eerikki Tehomiero. Niin, muutama sana tästä, mitä me tehtiin. Me harjoitettiin 2 viikossa ja meillä oli jo tekniikkaharjoituksia aika paljon ja sitten koottiin tätä joukkuetta, että miten joukkueena pelataan ja siinä kehityttiin aivan loistavasti. Pojat on erittäin innokkaita, osallistuttiin Mikkelisen korttelin liigaa ja sitten pelattiin Mikkelin turnaus. Kaikki näkee, että on eri kokoisia, vähän eri pituisia ja eri väristä tukkaa ja kaikkea. Varmaan on pätevä ohjaaja. Haluan korostaa nyt ohjaajille ja vanhemmille myös, että Jukalla on hyvä tuntuma Sami Hyypiä, joka oli 15-vuotiaana, kun katsoi YouTubeen, niin aika kömpelö vielä. Jos joku olisi sanonut Sami Hyypiä, varmaan Jukka 15-vuotiaana, että pelaa Liverpoolissa 10 vuotta, niin olisi sanonut, että älä puhu. Se on sitä ei varmaan pelaa. Haluaisin sitä korostaa nyt, että tässä iässä nimenomaan ja vielä vähän vanhempanakin ja ihan varmaan murrosikään asti, niin lapsi kehittyy eri tavalla ja fyysiset ominaisuudet. Ja Meillä sitten paikalla myöskin Toni, jos tänne myös. Tänne. Ja itse. Nämä on kunnon juhlat, kun rupeaa tavarat lentelee. Hienoja kannustajia. Kuka on nähnyt meidän E-juniorin pelitä eniten? No, Elina varmaan faneista eniten, mutta Toni on myöskin, silloin kun oltiin vähän epävarmoja, että uskalletaanko mennä pelaamaan Ristiinaa vastaan, niin otettiin isommista maalivahti, niin tuntui turvallisemmalta. Niin saatiin peli kulkee. Sitten myöskin joissakin noissa videoissa näkyy myöskin kuvaajana Toni kommentoimassa. Niin tässä on nyt sitten tämmöiselle parhaalle fanille tämmönen palkinto, koska käyn fanittamassa myöskin muita lajeja. Muun muassa pesäpallosta saatiin hienoa kuvaa, kun tehdään aaltoja. Näin tuodaan kulttuuria sinne. Eli siinä on Pati Kipsmari ja Jukka Vakkilan nimmari ja Kiva hyökkymä pallo. tuntuu tosi kivalta. Ja tämä ryhmä on ollut kasassa vuonna 2007 ja tänä vuonna osallistuttiin kortteliliigaan ja aika hyvä menestys, että me oltiin, voi sanoa, että suurin piirtein puolet voitettiin otteluista, niin
Se on ihan tarpeeksi hyvä. Toi on jännä ilmiö, että maalivahteja on hirveästi nykyään tänä päivänä. Ei aika kotiin Jukan kanssa niin maalivahdiksi ei ole hirveästi tunkua, mutta on tänä päivänä niin kiva katsoa. Aika monet haluaa mennä maaliin. Ja tässä iässä ei pelipaikoilla ole hirveästi vielä merkitystä, niin kuin vanhemmat saattaa vähän kauhistuttaa. Niin mä uskallan väittää, että sellainen puukiivetty kiipeily aikoinaan nuorena omenapuuva varkaisiin. Niin auttaa kehittymään vähän tasapainoa. Mutta vielä kerran hienoa työtä, kun on näin paljon. Otetaan isommat tytöt tänne salin eteen palkittavaksi. Tulkaa tänne riviin. Jotenkin tulee mieleen, että kun puhuu valmentaja siellä hirveästi ja kaikki vanhemmat huutaa ja kaikki muutkin kannustaa, niin mitä menee viestejä perille kuinka monta kertaa. Ja joku kokenut pelaaja on sanonut, että hän kun menee kentälle, niin hän ei muista mitään muuta viestistä kuin oman nimensä. Semmoinen kiinnostaa aina mua, tämmöinen vuorovaikutus meidän aikuisille ja vanhemmille, miten me ohjaajille ja valmentajille, miten me lapsille saadaan viestejä perille. Mä olin viime vuonna, nyt loppui justi Jämsänkosken Ilveksen kanssa, oli tämän ikäisiä poikia siellä harjoituttamassa ja tehtiin joku kuvio ja sitten tehtiin uudelleen se kuvio heti perään. Mä kysyin näiltä, ketkä oli tehnyt sen, että näittekö te mitä noi teki ja ei ne muistanut mitään. Et se on aika jännä juttu, että aina kannattaa vähän pähkäillä, mitä viestejä me annetaan siellä pelin ja harjoitusten ajan. Mun mielestä se on hieno juttu, että yksi valmentaja ehkä sitten saattaa joukkuetta joitakin vuosia, miksei useampiakin vuosia yhdessä, jolloin näkee sen kasvun. Sanotaanko niin, että me ollaan kehitytty molemmat pelaajina ja aivan, joo, ihmisenä. Kiitos. Mä haluan sanoa sen verran, tuossa tyttöjä nauratti, kun katsottiin vuosi 2006. Aika lailla oli tää sama porukka, joka nyt on, niin kyllä siinä meinasin vähän liikuttua suorastaan siitä, että tytöt oli silloin vielä aika lapsia ja niin kuin nyt kaikki näkee, niin heistä on tullut tämmöisiä kauniita nuoria naisia, voidaan sanoa varmaan jo näin. Tytöt on nyt tämmöisiä 12-15-vuotiaita taisi olla tässä porukassa, että mä oon Markon apuna ollut tässä vetohommissa silloin, kun on aina muita kiireitä kerennyt ja tänä kesänä sitten siitä pelistä. Mä toivon, että nämä tytöt pysyis vielä mukana ja jatkas vielä ensi kesänäkin tätä harjoitusta. Ja vaikka mä nyt sanon jossain vaiheessa, että tää on varmaan viimeinen kausi, mutta katsotaan miten teillä intoa riittää, niin kyllä me ensi vuonnakin voidaan jatkaa sillä kuviolla, mikä sovitaan. Kiitos. Sitten seuraavana isoimmat juniorit, eli D-juniorit. Ja katsotaan ensin video. Sillä syystä me voitetaan. Miten nyt? Hei, just tää. Tänään harjoitellaan syöttöpeliä. Mikä toi? Tällä puolella. Elikkä sä oot oikea pakki. Sä totta kai saat tulla, mutta sä enemmän oot tällä vasemmalla puolella. Mikko pitää keskustella. Joo. Minä ja Peli. Pelataan kolme kättikettä. Joo,
Nosta Pertti, nosta ylös, tuuleta, noin, hienoa. Noin. Pelaajan näkökulmasta ja lähinnä onnittelut seuralle. Seura ilman pelaajia ei toimi, eikä toisinpäinkään. Mutta se, mikä me monta kertaa unohdetaan, koska seura on organisoitunut järjestö, siinä täytyy olla puheenjohtaja, johtokunta ynnä muita toimielimiä ja valmentajia. Tänä iltana on kiitelty, tai tänään ei ole ilta, vaan iltapäivä valmentajia, mikä on aivan oikein. Ilman sitä seuraa ei toimi. Mutta näin pelaajana haluan tuoda kiitokset puheenjohtajalle, joka edustaa seuraa, ja myös kaikille virallisille toimijoille. Ilman sitä meidänkään harrastus ei ole mahdollista. Ja toisaalta myös tietysti onnitella tätä vireää jalkapalloseuraa. Kuten tuolta kuvista näkyy, niin siellä oli paljon lapsia, paljon enemmän, mitä esimerkiksi täällä on. Oli paljon vanhempia ja hyvin aktiivista se kenttäelämä silloin kesäaikaa nimenomaan, talvella ymmärrettävästi hieman hiljaisempaa. Mutta paljon asioita olisi ehkä. Sitten Eskonmaljasta on seuran 90-vuotis juhlahetki. Viime vuonna, niin kuin Marko sanoi, niin kohdistui tämmöiseen ikäliikkujaan. Pyry sanoi jo, että Partsinmaan Nisku ei vielä pelaajasopimusta puulaakin sitten tässä tilaisuudessa. Okei, Eskonmalja 2011. Asennetta ja innokkuutta, joka tarttuu muihinkin, sopeutuu mille tahansa pelipaikalle ja pelaa aina joukkueen puolesta. Eskonmalja 2011, Pyry Kies. Tosiaan hieman ehkä nuoremmalta näyttääkin, ettei tarvitse vakuutella sitä, että Pyry on muutaman vuoden mua nuorempia. Mutta sieltä perästä tullaan. Kävin tuossa Atikin kotisivuilla tänä aamuna ja oikeastaan tähän haluan tämän meidän yhteisen puheenvuoron. Oma ajatus. Joukkuepelikin on yksilöistä tehty, elämä myös, mutta yhdessä meissä on voimaa. Siihen haluamme päättää ja toivotetaan yhdessä seuraavalle hyvää 90-vuotis syntymäpäivää. Kiitoksia. Täällä on tötteröt on tällä puolella ja tuolla puolella. Näette kaikki, kuka täällä tötteröiden väliin tulee. Kuka tötteröiden väliin. Pitkin täällä on tötterö. Ei, mun nimi on Atikki ja semmonen 5 minuuttia, niin harjoitellaan, pelataan kans ja semmonen tekniikka. Rohkeasti vaan. Onks kaikilla pallot? Ota se mitalli pois, kun joku hampaisiin, niin se on samanlaiset korthampaat kuin mulla. Jalkapallo on hieno laji, niin kuin sanottiin, ja siinä tarvitsee vähän taitoa, tekniikkaa. Mistä syntyy taito? Harjoittelu. Aivan oikein, harjoittelu. Mä oon 54-vuotias ja syötä mulle. Mä oon 54-vuotias, laskekaa paljonko menee. Kuka laskee? En halua masentaa. Paljonko nyt on? 20. Tiedätkö mitä mun ennätys on? 115 leikattu. En halua masentaa. Enemmän. Enemmän. Ei ole niin paljon. 402. Enemmän. Tuhansia. 6 tuntia meni siihen 18-vuotiaana. 400 miljoonaa. Ei, aika lähellä. 20 000. 20 000 aika lähellä. 21 000. Ei, 18 000. Oija. Taito. Pelissä ei voi pomputella. Mutta taidon mukaan, mikä se oli sun nimi? Jarno. Taidon mukaan tulee. Peippaa.
Loistavaa, antakaa aplodi. Mikä harhautus se oli? Messiharra. Jarno, työtä mulle. Ota pallo pois. Jarno, työtä mulle. Ota pallo pois. Aja sukille vaan. Pelaat jääkiekkoa. No niin, annetaan aplodit, Jarno taisteli hyvin. Hei, työtellään päällä toisille. Varttei kampaa. Ei, liian korkea, mä pystyn enää ponnistettua. Loistavaa, antakaa aplodit, oli hieno suunta. Eli en ota tötteröitä. Kävele melkein helvetti. No niin. Hei, mikä sikki sopii, älkää samaan suuntaan. Hyvä Jari. Anna mennä. Kun mä huudan jonkun väliin, niin sen tötterö pitää kiertää nopeasti. Kun mä huudan punainen, niin kaikki etsii punaisen tötterön ja kiertää nopeasti. Keltainen, vihreä, sininen. En oo. Valkoinen! Tötterö välistä. Minkä tötterön välistä vaan? Lähdetään kuljettaa ihan normaalisti. Atikki huutaa kahdeksikko, niin sitten heitte kahdeksikko. Kaikki osaa tehdä kahdeksikko, osaako? Se on 7 jälkeen. Ihan kävelle melkein, hölkäten, pallo pysyy mukana ja sitten kun mä huudan kahdeksikko, niin teette 2 tötteren välissä kahdeksikko. Jari kanssa. Jari vähän nopeammin. Kahdeksikko! Saa tehdä samaakin töttere, kun ette törmää vaan. Hyvä! Eikö Satikki juhlas mukana? Älkää törmätkö. Ja sit on se juhlaottelu, mitä te pallon pelaatte. yli ja viette toiseen. Ja sit on se juhlaottelu, mitä te Otatte pallon pelaatte. yli ja viette toiseen töttereen. Nyt sitten pelaa jonkun juhlamatsin tässä. Nyt pitää vielä... No mitä sä teet, kun sulla ei ole palloa? Yrität ottaa pallon toisilta pois. Niillä, kenelle ei ole pallo, niin yrittäkää ottaa niiltä pois, kenellä on pallo. Ja maali on aina tämmönen, katsokaa. Maali on aina tämmönen, kun kuljettaa tän maalin. Ja molemmilta puolilta saa tehdä maaleja. Ei vielä. Oikealta ohjaa. Vartaloharhautus vasemmalle oikealta ohi. Miettikää. Kävelkää eka kierros läpi vaikka. No niin, lähtee. Hyvä. Ja seuraavat lähtee. No niin, seuraava ryhmä kiukaset. Hienoa. Te laukasette ikään kuin. Pitää pää ylhäällä, kun te vedätte. Ei enää palloon katsetta. Silloin vaan... Atikki näyttää. Laukas. Pelästy. On kymmeristy. Ohjaaja näyttää, kumpi aloittaa. 2 palloa. Mites mä osun tuon toiseen pallon? Älä osu siihen palloon. Se on maalivahti. Okei. Sen takia se on maalivahti. Älä osu siihen palloon. Kattokaa. Vedä siitä. Hyvä Jari. No niin, aika hyvä. Annetaan aplodit. Oikein sisäteräpotku, sitä harjoittelee. Ja aika tarkka. Ei. Se on siellä ihan alhaalla. Minkä takia ei olkapää? No? Saa nopeasti käydä. Maalivat saa nopeasti tähän korkeuteen. Alas on hyvä vetää, alas. Eli kun te vedätte alas sen pallon, sinne ei maalivahti oikein. Jari hei. Liian ikää. Kiivalle seisoo. Ippipokku. Tommonen.
Katsokaa. Nyt mä salasin vähän sitä nurkkaa. Tää oli semmonen braunuus, banaanikuorma. Sen nimi on banaanikuorma. Joku teki Ronaldon 8. Tässä on nyt ikämies pukee suojaa jalkaa, katsotaan tarkkaan. Moro. Mulla on ihan uusi paita. Taivut sä? En mä taivu. Montas meitä on? Kukas on kapteeni? Sinä. Joukkue kuva pitää. Meinaa, että vastuu ei ole meillä nuorilla. Kuitenkin ottaa yhden paidan pois välistä, mulla on niin paljon. No heitähän nyt. Joudutaan tuohon vaimoon turvautumaan vissiin. Ai jaa. Mä oon nähnyt ne kyllä, mutta sun rintalihaksia mä en oo nähnyt. Tää jalkapallon piirretään normaali. Niin. Kukas sillä taivuttelee oikein? Pankaas vatsa sisään, hei. Eikö? Nyt voit haastatella jotain kyllä. Mikä on semmoinen hyvä tuolla? Oliko syöttämään lauka? Pitää tunnustaa. Oi, ja Atikki ottaa läpi syötä. Jaska ihan vapaana. Miten käy? Pete vapaana toisella puolella. Ja laukaus lähtee ja... No nyt näkyy nimi, nyt se lähti juoksemaan. Apuja vaan, apuja. Nyt on tinaat päällä, hei, nyt tehdään maali. Hyvin pyörii. Selvää pakkopeli. Pakko puulla, eikö peli? Todella näyttää. Täällä olisi Vasilta oikea vapa. Kuka ottaa pallon? Atikki ja sieltä lähtee. Millimetrin tarkka päähän, mutta vika kaveri. Lähti aika hyvin. Oletko harjoitellut vasinta jalka? No sieltä se tulee, mutta missä on Juha? Ei. Ja hieno maali. Vaikka olikin vasta. Vastaan.